Se on pelaaja mukaan. Missä? On se... Millä parakki on se? Me on parakkeja välissä, niin se meni äsken sisään. Nyt vähän lähti tuo oikealle, jos meni äsken. Vittu tää zombis. Oh, eikö tuli takastuin vittu sun kanssa? No, ei... Tajuu pois. Ne ei ois pitänyt olla kahta asetta, mutta pääsit zombista pro. Mua. Oh, me... Tässä oli jo toinen. Pelaaja. Näköjään. Näinkö me vittu nussi ton vittu kyrmäkään, saatana. Henki pois. Pelaaja. Joo, emme... Minulla oli kädet tän ton vitun mulkukkaan. Ei vittu, täältä lähe. Selvisit hengissä. Joo, noit pyörii noin 200. Mä luuttaa varmaan meikäläisen ruhoosin. Putoi. Sain toisen ainakin tajuttamaan. Joo. Yritän saada jokin sen sähköllä vaikka spawnille. Nyt sieltä lähtee juoksemaan. Vittu täältä itärannalta lähde sinne. Tuolla on SVR. Tuh. Kuuluu vaan tuolla. Mä sain toisen niistä. Se joka... Se pölli sun geari, niin mä tapoin sen. Hyvä. Sehän rupee se geari olekin sitä aika solomus.